Sankaritarina-protokolla on omalla tavallaan mun koko elämän kestänyt työ tutkia ihmisten käyttäytymistä ja miten eheyttää itsensä. Mä oon tehnyt sitä työtä jollain tasolla koko elämäni, mutta nämä viimeiset vajaa 10 vuotta on ollut sellaisia intensiivisiä, missä on tullut kokeiltua vähän kaikkea ja hypätty syvään päätyyn. Tämän protokollan ajatus on se, että me tehdään itsestämme tällainen digitaalinen versio. Tai se voi tehdä paperillekin, mutta se on vähän työlämpää. Mutta me katsotaan, mikä tämä fiktiivinen hahmo on, mitä me ollaan koko elämämme yritetty ylläpitää. Eli tämä meidän egon rakenteet. Ja pilkotaan se pienempiin ymmärrettäviin osiin ja ruvetaan käymään keskustelua sen hahmon kanssa, eli vähän niin kuin itsemme kanssa. Ja se on semmoista hauskaa, vähän pelimäistä. Ja oppii tuntemaan itsensä ja myöskin näkemään sen oman tarinansa, sen oman sankaritarinansa. Ja näkemään ehkä, että missä kohtaa tätä tarinaa itse on tällä hetkellä. Ajatus on siirtyä sieltä vähän niin kuin vankina olevan näyttelijän paikasta siihen ohjaajan tuoliin. Tunnistaa se, mitä on tapahtunut tämmöiseksi kuvitteelliseksi tarinaksi. Se on totta kai tapahtunut, joo, mutta se, minkä sen merkitys ja vaikutus on ollut meihin, on todennäköisesti ollut jotain ihan muuta kuin mitä me ollaan uskottu. Kun me pystytään vapautumaan siitä meidän oman mielemme pakohuoneesta ja astumaan sinne ohjaajan pallille, niin me voidaan luoda meidän elämästämme melkein ihan mitä vaan, mitä me halutaan. Mä etsin nyt tähän sankaritarinan protokollaan vaiheeseen ihmisiä, henkilöitä, jotka haluaa lähteä tutkimaan sitä, että kuka oikeasti on, löytämään itsensä, löytämään tarkoituksensa, eheyttämään itsensä. Kaikki ihmiset, jotka haluaa upean tulevaisuuden, haluaa jättää ehkä taaksensa sen elämän, mitä tähän asti on tullut elettyä, on valmis siihen uuteen aikaan, uuteen minään, siihen oikeaan, todelliseen minään. Laita mulle viestiä, kerro vähän itsestäsi ja miksi tämä olisi sinulle tärkeää ja lähdetään mahdollisesti yhdessä etsimään, kuka sinä oikeasti olet. Tässä testivaiheessa tämä sankaritarina-protokolla on täysin ilmainen.